Menossa mukana. Rangaistusaitiossa Kalpanen tämän illan kolmas ylivoima. Kaksi aikaisempaa eivät tuottaneet tulosta, mutta miten käy nyt? Pakkopeli lähtee ainakin heti pyörimään. Lyytinen viivalla ja siellä kiekko on maalissa. Metsola yllätetty toistamiseen ja Kalpa jatkaa komeaa torstai-iltaansa. Siirtyy 2-0 johtoon. Ja sieltä Kasperi Kapanen laukoi laidalta Joonas Lyytisen pelattua viivamiehen tontilta hänelle kiekon. Ja näin Kalpa viimein onnistuu ylivoimalla. Tekee kauden 20.